No niin, nyt on vatsa täysi ja aamukahvit juotu. Ei muuta kuin lähdetään tien päälle ja kohti sitä kuuluisaa sudenpesää. Tenere, kello näyttää, että varti yli 11, mutta Puolassa aika on vasta varti yli 10. Ja tosissaan kelloja veivattiin tunti taaksepäin. Tänään on oikein mukava oloinen ajopäivä. Tässä on 20 astetta lämmintä. Ja se varmaan päivän mittaan vähän tästä vielä nousee. Katsotaan miten on ajohaluja ja miten rupeaa paikkoja pakottamaan, mutta tänään voisi ehkä ottaa vähän pidemmän ajopäivän taas vaihteeksi. Käydään katselemaan vielä tätä järvialuetta ja ajellaan sitten sudenpesällä. Ja sitten lähdetään kohti länttä siitä sinne asti, minne ajohaluja riittää. Mielellä tekisin jonkun vähintään 300 kilometrin siivun tänään näitä pienempiä teitä pitkin, mikä tarkoittaa täällä Puolassa sitten aika pitkää ajopäivää. Nämä tiet on aika hitaita ajella ja sitten jos siinä vielä vähän nähtävyyksiä kattelee matkan varrella, niin matka ei taitu ihan kauhean joutuisasti. Tämä päivä ainakin alkoi oikein mukavalla tiepätkällä. Yllättävänkin joutuisasti tässä tämä matka taittuu ja ei ole ihan kauhean pahoja ruuhkia, vaikka maanantai on. Tää on tämmöistä mukavaa rentoa ajelemista nyt täällä. Kieltämättä nyt on taas kyllä ajohalut palannut ja on tosissaan kiva olla tien päällä. Mielestäni tämä Puola, samoin kuin tuo Baltiakin, niin nää nyt ihan niin pahoja paikkoja ajella, kun osa kauhutarinoista kertoo. Toki tietysti, joka on tottunut ajamaan tuolla Pohjois-Euroopassa ja liikennekulttuuri on siellä tietysti paljon rauhallisempaa, niin onhan tää täällä erilaista. Kaikki ne pelottelutarinat tietysti kannattaa unohtaa. Ja itsestähän se on aika pitkälti kiinni se oma turvallisuus siellä liikenteen seassa. Pahasti enteilee kyllä sadetta nyt. Joo, kyllähän siinä kävi niin, että sateen niskaan jouvuttiin vielä. Täällähän se välillä on. Ei ihan vielä olla tuolla sudenpesällä, mutta käydään katsoa tässä joku museo aivan tässä kivenheiton päässä sudenpesästä. Kylläpä polttavasti porottaa tuo aurinko, vaikka asteita ei olekaan, kun reilu 20. Tää on musta puku, tosi tympeä. Helvetin kuuma puku, ei voi muuta sanoa. Ja väri on aivan väärä. Musta puku, niin tää on semmonen kevät- ja syyspuku, mutta ei tämmönen keskikesä eikä Keski-Euroopan puku ollenkaan. Kuuma on. Eipä käy kyllä katteeksi, jos tämmöisiä vehkeitä pitäisi sodassa päivät ajaa. Mä en tiedä, mahtuisiko meikäläinen edes tämmöisiä. Kylläpä sattui ikävä päivä kierrellä täällä ulkona. Kamppeet on sitten sekä hiestä märät että sateesta. Eiköhän me aleta uskomaan pikkuhiljaa tämä museo. Tulee sen verran kovasti jo vettä, että ei ole enää hääviä tälläkään päällä. Aika suositun oloinen nähtävyys. Ihan järkyttävästi autoja täällä. Alku näyttää tosi lupaavalle. Ei muuta kuin lähdetään katselemaan, mitä muuta mielenkiintoista tältä Hitlerin bunkkerista löytyy. Eli sudenpesällä ollaan täällä Pohjois-Puolassa. Tällä paikalla tosiaan Saksan armeijan kenraali Stauffenberg yritti pommittaa Hitlerin päiviltä, siinä kuitenkaan onnistumatta. Hän kuitenkin onnistui lentämään Berliinissä tänne kokoukseen Hitlerin kanssa. Hän onnistui tuomaan kokoushuoneeseen salkun, jossa oli pommi viritettynä. Hän vielä onnistui poistumaankin tästä huoneesta vedoten johonkin kiireelliseen puheluun Berliinin suuntaan.
No, pommi räjähti hyvinkin lähellä ilmeisesti Hitleriä, mutta 4 muuta henkilöä sai surmansa, mutta Hitler vain ainoastaan sai ilmeisesti hyvinkin pieniä vammoja tässä pommiräjähdyksessä. Varmasti voin sanoa, että tuskinpa se Hitler omienkaan joukossaan nyt on ollut nyt välttämättä kaikkien niin suosiossa. Ja niin kuin tämmöiset salamurhat-yrityksetkin aina kertoo siitä, että muutosta halutaan, mutta ei varmasti ole niin helppo niitä toteuttaa. Tässä paikassa Hitlerin salamurha ei onnistunut. Ja jos tämä olisi onnistunut, niin en tiedä, miten olisi maailman historian kulkuun vaikuttanut sitten. No siinä sitten on Hitlerin bunkkeri. Silloin joskus 1944 Hitler punkkasi tässä bunkkerissa just 12 päivää ennen kuin suuntasi sitten Berliiniin viimeiseen lymypaikkaansa. Lymysi näissä homeisissa ja kosteissa bunkkereissa ja kellareissa viimeiset päivänsä. Ja semmoista elämää joku kaipaa vallanhimoissaan. Se on. Siitä lähtien, kun Hitler astui valtaan vuonna 1933 ja aina tuonne kuolemansa saakka vuoteen 1945 asti sillä välillä Hitler yritettiin salamurhata yli 40 kertaa. Suurin osa ihmistä tietysti on vaan alistunut siihen tilanteeseen ja pitänyt suun supussa pysyäkseen hengissä, mikä on ihan ymmärrettävää. Mutta aina on myös niitä vastavoimia, jotka vastustaa tämmöistä terroria ja diktaattoria kuin Hitler oli. Ja aina on vaarana, että tulee joku toinen Hitleri. Ja siinä mielessä muun maailma on puututtava ajoissa, jos diktatuurissa alkaa menemään toiminta aivan älyttömäksi, niin kuin se esimerkiksi täällä Natsi-Saksassa meni. Jotenkin on aivan käsittämätöntä ymmärtää, miten sellaista toimintaa on voinut tapahtua, mutta asioita tapahtuu maailmassa ja jälkikäteen niille ei oikein enää voi mitään muuta kuin se, että voidaan yrittää estää asioita tapahtumasta uudelleen. Se on aina kun löytyy tämmöinen huippupaikka, tämmöiset maailman suuret nähtävyydet, niin kuin tämä sudenpesäkin on, niin aika menee ihan siivillä, kun täällä ihmettelee näitä vanhoja bunkkereita ja minkälaista historiaa tähänkin paikkaan liittyy. Aina joskus, niin kuin vaikka eilen siellä kaupungilla käppäillessä Elkissä, niin siinä ei sillä ollut mitään semmoista niin kuin uutta ja ihmeellistä, niin sillä ei sillä jaksanut innostua ja tuntui vähän, että pääsispä jo takaisin tien päälle pärräilemään, mutta nyt tässä pärräilyn lomassa sudenpesään tutustuminen, niin tämähän oli aivan huippujuttu. Kannattaa pysähtyä. Täällä oli muuten paljon muitakin mopoturisteja katselemassa tätä bunkkeria. Näin se vaan on, kun aina on näitä huippunähtävyyksiä, niin sitten yhtäkkiä aika vaan rupeaa vierimään ja ei tiedäkään, miten tuo ajankulku meneepi. Mutta tosiaan, tulkaa ihmeessä täällä käymään sudenpesällä. On nimittäin näkemisen arvoinen paikka. Sudenpesä katsottu, yksi tämän reissun tärkeimmistä nähtävyyksistä matkan varrella ja matka jatkuu nyt kohti Malborgia. Tälle iltaan on vielä semmoinen 200 kilometriä ajettavana. Osa matkaa mennään tämmöisillä vähän pienemmillä seututeillä niin kuin tämä ja sitten olisiko ollut lähemmäs puolet matkasta sitten isompaa motaria. Sinällä ajohaluja tälle päivään tässä vielä kovastikin olisi, mutta ihan kaatosateessa ei ihan hirveästi houkuttaisi ajella. Tympeä ajomatka näillä tällaisessa kelissä. Tuntuu, että kilometrit matelee kyllä nyt. Ajohalut niinku sammu, voidaan sanoa näille. Tämä kova vesisade kyllä sammutti ajohalut. Näin se vain on sanottava. Tässä on vielä reipas 160 kilometriä
Malborkiin matkaa ja siellä on hotellivaraus. Varasin tuossa Sudenpesältä lähtiessä Bookingista hotelli sieltä ja ajellaan nyt sitten sinne. Saapahan pyörä ja puku nyt sitten kunnon huuhtelu tässä matkalla. Kengät on ainakin sen verran likomärät taas, että se tietää, että eivät ole huomiseen mennessä kuivat. Eli tässä ajellaan nyt sitten 2 päivää taas märillä kengillä. Jippi! Mutta homman nimihän on se, että joka hakee tämmöstä mukavuuspainotteista reissua, niin sehän ei lähde moottoripyörällä reissuun edes alakuukaan, vaan silloin lähdetään vaikkapa autolla. Eiköhän se siitä iloksi muutu, kunhan pääsee lämpimään suihkuun ja makuulle. Mutta kieltämättä eipä toi hirveästi huvittaisi nyt täällä ajella, mutta se nyt on ajeltava. Mikä ajeltava? Kylläpä se näyttää komealta nyt, kun vähän edes aurinko pilkahtaa tuolta pilvehattaroitten takaa. Sääkin alkoi jo vähän poudistumaan ja just päästiin motorille. Hotellille 76 kilometriä matkaa ja täytyy kyllä sanoa, että täällä Puolassa on kyllä oikeastaan ihan helpotus se välillä päästä näille isoille teille. Nimittäin tuo matka taittuu ihan älyttömän hitaasti noilla pienemmillä teillä. Se kulkee ihan koko ajan kylästä kylään ja melko paljon nyt tässä on ollut näitä tietyömaita, pitkiä pätkiä, yksi kaiste käytössä ja valo-ohjaus. Se saa tovi odotella, tai taitaa olla jo 4. peräkkään. Täällä ei kannata lähimaikkaan haaveilla samanlaisia siirtymiä per päivä kuin jos olet tuolla Suomen puolella. Toki sitten eri asia on, jos menee pelkästään ihan noita suurimpia valtateitä, mutta heti kun niiltä vähänkään poiketaan, niin matkan teko on kyllä melkein toivottoman hidasta. Täälläpä ei kyllä kannata 3,5 kilometriä eikä enempää päivällä kilometrejä haalia. Malborgin linna näkyy siellä. Tarkoittaa, että aletaan olla pikkuhiljaa perillä. Joo, kylläpä tässä alkaa olemaankin jo vähän voimat vähissä. Ei ollut taaskaan mikään kevyt ajopäivä. Vihdoin ja viimein perillä. Olipa raskas ajo taas. Tahtoi vielä voimat, kun on tommonen märkä keli. Minun nimittäin jotenkin tästä vähän tuonne kauluksillekin vettä läpi tuossa pahimmassa satteessa ja kengät on ainakin ihan likomärät. Niin. Ja kyllä täällä joutuu liikenteessä olemaan vähän tarkempana, niin sekin omalla tavalla vähän tekee raskaampaa tuosta ajosta. Mutta nyt me ollaan perillä. Minä käyn tuosta tien toista puolella Lidlestä hakemassa vähän iltapalaa ja sitten rötväiden lopuiltaa, mikä tarkoittaa sitä, että käy suihkussa ja sinnepä saapi silleen mennä nukkumaan. Kello on kuitenkin jo sen verran paljon. No niin. Aika epävakaan näköinen aamu näkyy olevan. Aurinko paistaa toisaalta, mutta melko tummanäköistä pilveäkin pukkaa tuolta. Ei se auta mitään. Kyllä tänäänkin varmaan saattaa vähän sadeella. Käy vähän syömässä vielä aamupalaa ja lähdetään sitten katsomaan Malborgin linna ja sitten tien päälle ja kohti Gdanskia. Ei ole enää merkkejä vesisateisesta kelistä. Tuli aika pahteinen ja kuuma päivä. Mutta nyt ollaan saatu liput tänne Malborgin linnaan. Niitä jonoteltiin tuossa ainakin se puoli tuntia. Tämä on todella suosittu kohde. Täällä käypi vuosittain noin 1 miljoona vierailijaa. Tämä on luokkaansa suuri
linna maailmassa ja Unescon maailmanperintökohde, joten se kyllä selittää myös vähän tätä linnan suosiota. Mutta lähdetäänpä käymään katsomassa, mitä tämä linna näyttää, niin minäpä sitten kerron, että kannattaako täällä tulla käväsemään. Siinä ne mukavasti kuivahtaa vielä eiliseltä likomärät Revitin Discovery Adventure Gore-Tex-kengät, jotka eivät kyllä pidä vettä nimeksikään enää näin 2 vuoden käytön jälkeen. Harmillisen heikot kengät oli, koska muuten näillä on ihan ok lompsia näitä nähtävyyksiä katsellessa. Tämähän se just on ongelma näissä kaikissa huippusuosituissa paikoissa. Jonottamisen perään, että päästään taas katsomaan yksi hieno huone. Eihän tämä mitään erityisen nautinnollista nähtävyyksien katselemista ole. Sanotaanko näin, että suoraan sanoen mieluummin olisin tuolla tien päällä pärräilemässä mopolla, vaikka näillä Puolan ruuhkaisilla teillä. Siis ei helvetti. Tämän huoneen takia ainakin 25 minuuttia jonottelin tuossa suhteellisen kuumassa ja hikisessä jonossa. Ei, kyllä se on vaan niin, että täällä joka välissä tulee näitä tämmöisiä kohtia, missä jonotetaan. Tämmöinen huonekierros, 45 ihmistä kerrallaan 10 minuutin välein. Eli nämä on aina tämmöisiä 20-30 minuutin jonotuksia. On vähän liian iso nähtävyys näille moottoripyöräkamppeissa tulla kiertelemään, vaikka nyt takin ja kypärän saa jättää tonne suojaan, mutta onhan mulla tässä kuitenkin nämä perhana kuumat housut ja kengät jalassa. Siis onhan tämä aivan älyttömän hieno paikka ja tosi monipuolinen linnamuseo. Täällä on linnan kirkkoa ja sitten erilaisia linnaan liittyviä huoneita. On historiasta kertovia tauluja ja niin poispäin. Tämä vaatii vain aika paljon aikaa. Ja tämmöiset paikat, mitkä vetää paljon turisteja, on yleensä hyviä, mutta se tietyn tyyppinen nautinto siinä kärsii, kun ollaan koko ajan ruuhkissa ja joudutaan jonottamaan ja odottelemaan paljon, että päästään näkemään niitä paikkoja siellä itse linnassa. Yhteenveto linnareissusta, eli kannattaako tulla moottoripyöräreissulla kesken päivän tänne kiertelemään Malbrokin linnaa? Vastaus lyhyesti: ei kannata. Suosittelen ehdottomasti varaamaan hotellin pariksi päivää ja käymään ihan rauhassa siviilikamppeet päällä täällä kiertelemässä tämä laaja linnakokonaisuus. Tämä vaatii tosissaan paljon aikaa ja omalla tavallaan myös hermoja, koska täällä on aivan valtavat jonot. Mutta Malbrokin linna on nyt nähty. Sitten vaan takaisin tien päälle ja lähdetään katselemaan, että minkälaiset ruuhkat seuraavaksi odottaa, kun lähdetään ajelemaan kohti Gdanskia. Olen vain kuullut joitakin huhuja, että Gdanskin liikenne olisi aika hidasta ja turhauttavaa ja etenee 5 kilometriä tunnissa, mutta saa nähdä, pitääkö tämä huhu paikkansa. Kohta selviää. Kun tekee hyvää tämä tuulen vire tässä ajellessa. Alkoi varpaitakin pikkusen sillain niin kuin pilvottamaan. Ilmeisesti nämä kengät päästää veden lisäksi myös vähän tuulenvinkkaakin läpi. Tää on sitten ollut tämmönen jonottamispäivä tänään. Aluksi lippuluukuilla ja linnaan sitten huoneesta toiseen ja nyt sitten jonotellaan täällä maantiellä ja seuraavaksi varmaan sitten jonotellaan Gdanskin ruuhkissa ennen kuin päästään perille. Et on sitten saanut vähäksi aikaa harjoitella sitten tällaista ruuhkakärsivällisyyttä. Aivan valtava ruuhka nyt tässä 3:30 aikaa, paikallista aikaa, Gdanskista ulos. Gdanskiin päin kuitenkin tämä liikenne vettää aika mukavasti, ainakin vielä tässä vaiheessa. Tässä on kuitenkin vielä 40 kilometriä matkaa Gdanskiin. Tullitie taitaa päättyä tähän.
Hetket. Nyt 15 kilometriä Danskiin matkaa ja täällähän alkoi nämä kammottavat ruuhkat nyt. Tää tulee kestämään. Google Maps optimistisesti näyttää 15 minuuttia perille, mutta en oikein jaksa ihan uskoa. Ei se näköjään koko matkaa tarvinnut ruuhkassa mennä. Se alkoi taas välillä vetämään tää liikenne ihan joutuisasti. Nyt aletaan olla hyvin lähellä majapaikkaa. Yllättävän helposti sujuu tämä liikenne täällä Gdanskissa. Olikohan se tämä se paikka? Vai oliko se tämä? Tässä, Villa Akmen. Hyvä. Ollaan nyt perillä. On jo heti ensisilmäykseltäkin tämä Gdansk, tosissaan komea kaupunki. Oikein mukava täällä viettää pari yötä ja huominen kokonainen päivä ja viettää huomenna mopoilusta semmonen taukopäivä. On ihan jo paikallaan. Kylläpä tuntuu yhtäkkiä kivalta tämä kävely ihan tavallisissa lenkkareissa. Ei ole enää raskasta moottoripyöräasustetta eikä likomärkiä moottoripyöräsaappaita jalassa, niin tämähän on niin kevyttä ja mukavaa iltakäppäilyä. Tämmöiset plus 22 astetta mukavassa ilmassa. Tämähän on ihan valtava hieno kaupunki tää Gdanski. En oikeastaan tiennytkään mitä odottaa. Toki joitakin kuvia nähnyt. Sitä hieno vanha kaupunki on joo, mutta tää on niinku... Heti voi sanoa, että paljon hienompi kuin osasi odottaa. Täällä on tosi kiva vaan käppäillä. Tää on laaja tää vanha kaupungin alue, niin tässä vierähtää tovi jos toinenkin ihan vaan käppäillessä. Tosi mahtavaa. Huomenta jälleen. Palaapa tässä me oikein puolalainen aamupala ja lähdetään sitten kiertelemään Gdanskia ja katsotaan mitäs kaikkea sitä yhdessä kokonaisessa päivässä ennättää. Käydään ainakin joku museo katsomassa ja ihmetellään lisää vanhaa kaupunkia ja katsotaan miten pitkälle keritään. Jotenkin hassua ajatella, että ihmiset on jo vuosisatojen ajan reissailleet Euroopassa. Ei tietenkään ole ollut ihan joka talonpojan hommaa, mutta paremmissa piireistä kuitenkin on päästy vähän maailmaa kiertelemään. Toki tietysti joskus 1600-luvulla tuo reissaaminen on ollut varmaan pikkasen erilaista kuin tänä päivänä ja erilaisia haasteita ja vaaroja matkaa on liittynyt. Muista ainakin kuulleeni, että merimiehillä on hyvin yleisesti esiintynyt keripukkia. Kaupungit on ollut vaarallisia ja saasteisia. On ollut vaikea saada puhdasta juomavettä. Rikollisuutta on ollut ihan eri tavalla kuin tänä päivänä. Että siinä mielessä on meillä tänä päivänä helppoa ja turvallista matkustaa vaikka ihan moottoripyörälläkin näillä Puolan pelottavilla teillä. Tulipa melkoisen kuuma päivä. Näin jo heti aamusta on jo hyvästi päälle 20 ja aurinko porottelee melko lämpimästi. Otin tämmöisen päivän museokortin, eli pääsen kiertelemään kaupungin museoihin, lähestulkoon kaikkiin. Niin pääsee aina sitten sopivasti välillä aina auringolta suojaan tuonne museon varjoon. Tästä tulee ihan mielenkiintoinen päivä. Tämä on minun lepopäivä. Päivä, jolloin emme koske moottoripyörään ollenkaan. Se on taas sitten tämmöistä jonottamista, kun on tämmöinen vähän suositumpi kohde. Ja vielä kerran jonottamista. Täytyy kyllä sanoa, että tämä ei ole meikäläisen ajatus loman viettämisestä. Seuraavaksi odotellaan sitten reipas puolituntinen, että saadaan omalla vuorollaan mennä kiertelemään museota. Eli mulle riittää näiden museoiden kierteleminen täällä Puolassa. Perhanan tylsää, suoraan sanottuna tylsää. Tuonne vanhan kraanaan vissiin pääsee ylös kiipeämään. Ei muuta kuin lähdetään kattelemaan. Nyt ollaan enemmänkin tämmöisessä
minun mieleisessä paikassa ei ole enää museoiden kammottavia turistijonoja, vaan olemme nyt täällä Gdanskin vanhassa satamassa. Tänne pääsee nykyään ihan vapaasti kiertelemään ja kiivetään nyt ihan ensi alkuun tänne vanha nosturin nokkaa ihmettelemään sataman maisemia. Tällaiset ruuhkattomat nähtävyydet ovat huomattavasti miellyttävämpiä ja tällaisten vaikkapa todella suosittujen taidemuseoiden sijaan voi välillä vaikka tulla ihastelemaan ihan tällaista perinteistä katutaidetta. Ainakin omasta mielestäni on ihan kamalan turhauttavaa jonotella ja koittaa ruuhkissa sitten nautiskella jostain museovierailusta. Täällä saa olla täällä satamassa suhteellisen rauhassa ja ihan eri hyvä fiilis. Tälle reissua en enää yhteenkään museoon jonottele, kiintiö on täysi. Nyt sitten ruvetaan vaan tekemään kaikkea semmoista, mikä on semmoista kivaa ja miellyttävää. Tiedellään vaikka näitä vanhoja rähjäisiä satamia sitten näiden museoiden sijaan. Huomattavasti parempi ratkaisu. Näin ainakin itse koen. Siis tämmönen rumuushan on jo omalla tavallaan kaunista. Tai jos ei kaunista, niin ainakin viehättävää. Tänne kyllä ilman muuta kannattaa tulla kiertelemään, koska tuon vanhan kaupungin lisäksi tämä vanha satama-alue ehdottomasti parasta Gdanskia. Minun vinkki. Jättäkää ne hemmetin tylsät ja ruuhkaiset museot väliin ja tulkaa mieluummin kiertelemään tätä vanhaa Gdanskin satama-aluetta. Tällaisia paikkoja näilleen niin kuin vapaasti kierrettäväksi ei varmaan ihan älyttömästi maailmasta löydy. Kylläpä alako ikävästi sataamaan just kun tänne Westerplattelle pääsi. Siis ihan just alkoi heti tämä kaatosade, kun pääsi linja-autosta ulos. Ihan mahdottoman kuuma täällä ja semmonen tukala ilma. Täällä on joku 25 astetta lämmintä ja sitten tähän päälle ihan uskomaton ilmakosteus. Täällä tosissaan äskettäin tuli melkoisesti vettä ja nyt se vesi haihtuu vielä ilmaan tässä. Niin, ja hautoo vielä ukkosta, niin on tukalaa kävellä täällä. Eikä teenkään yhtään auta asiaa se, että on vielä flunssa. Ja nyt nenää vuottaa, mutta onneksi ei nyt näytä lämpöä nostava ollenkaan, niin tää varmaan menee nopeasti ohi, mutta tämmönen pikkuinen kesäflunssa. Ei tietenkään kiva ole, kun reissussa iskee tämmönen päälle. Onneksi kuitenkin tuossa aikataulussa oli sen verran löysää, että sain otettua yhden ylimääräisen päivän tänne Gdanskiin. Ei tarvinnut lähteä tänään vielä pyöräilemään. Jokelikin on vielä mikä on. Tosissaan tänne on lännestä päin tulossa tuommoinen ukkosrintama ja länteen päin on suuntaamassa, niin mä olisin joka tapauksessa joutunut ajamaan se ukkosrintama halki tänään, jos olisi lähtenyt liikkeelle. Täällä Gdanskin Westerplattilla on tämmönen monumentti muistomerkiksi siitä, että täällä tavallaan alkoi toinen maailmansota, eli tällä paikalla vaihdettiin ensimmäiset laukaukset ja käytiin ensimmäinen toisen maailmansodan taistelu. Täällä on tämän monumentin lisäksi vielä joitakin rauniorakennuksia jätetty muistoksi näistä ensimmäisistä taisteluista. Historiallisesti merkittävä paikka. Ja sen vuoksi tänne on tämä monumenttikin tietysti pystytetty. Okei. Vielä vähän flunssa vaivaa, mutta ei se pahin on menossa ollut. Nenää vaan vuottaa. Vähän. On ollut pari välipäivää ajamisesta, niin katsotaanpa miltä se maistuu nyt ajaminen. Huomattavasti kivempää olisi, kun ei olisi flunssa, mutta tämäpä ei ole nyt valintakysymys.